Kuitenkaan tällainen tilanne. Olette kirjastossa. Ja teillä on tuo internettiaika ja olette internetissä. Ja olette pornosivulla, niin kuin mä aikoinaan. No, se jää jumiin. Ja kuvitelkaa tää tilanne, illa jää jumiin tätä kohtaa. Tätä. Ja tuolta sivulta tulee joku. Se tunne, mikä hii tulee. Tai sit tällainen toinen tilanne. Et kattoo jotakin videoa. Ja se jäi onkin hyvää kohtaa. Ja kun he jää hilaan jumiin, niin he toistuu joka ei sama kohta. Se tunne.